Mitäs? Tänään mä kerron sadun oravasta ja sen talvitouhuista. Sinä aamuna satoi lunta niin sakeasti, ettei erottanut mistä alkoi hanki ja mistä polku. Pieni orava nimeltään Töppö juoksenteli edestakaisin. Sinkoili hiutaleiden seassa sinne ja tänne. Touhussa ei näyttänyt mitään järkeä. Talitintti katseli menoa kuusenoksalta. Siellä oli paras suojapaikka odottaa pyryn laantumista. Töpön pinkomista aikansa seurattuaan Tintti kysyi. Miksi ihmeessä pieni orava juoksentelee kuin mieltä vailla? Orava nousi hetkeksi takajaloilleen tarkastelemaan, kuka ja mistä häntä puhuteltiin. Nähtyään Tintin kuusenoksien lomassa, hän jatkoi touhujaan vastaamatta. Lintu kohautti siipiään, käänsi huomionsa puun rungosta löytyviin välipaloihin ja antoi Töpön olla. Odotellessaan pyryn laantumista Tintti torkahti. Höyhenpeitteen alla pysyi lämpöisenä, kun höyhenet pörhisti ilmavaksi. Heräillessään uniltaan pieni lintu huomasi, että orava juoksenteli hangessa edelleen. Nyt hän pyrähti alas oksaltaan. Mitä ihmettä sinä touhuat? Olet säntäillyt tässä auringon aikaan ja säntäilet yhä edelleen illan jo hämärtyessä. Vihdoin Töppö pysähtyi. Hän katseli ympärilleen kuin olisi pahanteossa. Varmistuttuaan siitä, ettei kukaan näe, Töppö antoi käpäliensä laskeutua rennommiksi ja istui aloilleen. Minä etsin syksyllä piilottamieni ruokavarastoja. Olen aivan varma, että tänne niitä johonkin jemmasi. Lumipyry oli laantunut, mutta lunta oli satanut paljon. Hämillään Töpön touhuja seurannut lintu hypähti lähemmäs. Hän katseli lumikinoksia ja sitten suurta kuusta, jonka suojissa oli juuri torkkunut. Miksi ihmeessä etsit tuolta hangen seasta, lumen syvyyksistä, syksyisiä kätköjä, kun tässä vieressä on puu, jonka oksat notkuvat käpyjä? Orava ei oikein osannut tuohon vastata. Näin oli aina tehty. Äiti orava oli aina kiireinen ja ahkera, aina työn touhussa. En minä oikeastaan tiedä. Tiedän, että hyvät ja reippaat oravat ovat ahkeria ja kiireisiä. Pitää tehdä kovasti töitä, että elämässä pärjää. Aikuisillakin on kiire. Minä autan. Olen aivan varma, että löydän täältä syksyllä kätkemäni tammenterhot. Hetken molemmat miettivät hiljaa. Talitintti hymyili silmillään. Tiedäthän, nokka ei oikein taivu hymyyn, mutta aito ja oikea hymy näkyy myös silmistä. Ja sellaista lempeää hymyä hän nyt hymyili. Voi rakas pieni orava, olet aivan yhtä hieno, tärkeä ja hyvä orava, vaikka et olisi aina niin kiireinen. Tiedätkös voi olla, että metsän hiiret ovat syöneet kätkösi, tietämättä niiden olevan sinun. Ja vaikka ne olisi yhä tallessa, jossain tuon kaiken lumen alla, voit antaa niiden olla. Puu on niin täynnä käpyjä, että teet sille palveluksen, jos kerät osan niistä pois. Tämä lumitaakka on suurille oksille raskas.
Äitisi ilahtuu varmasti ikihyviksi, jos menet tänään aiemmin kotiin ja pyydät hänetkin hetkeksi pysähtymään. Istutte yhdessä iltapalalle ja kerrotte päivän tapahtumista. Joskus aikuiset ovat hassuja. Asiat tehdään niin kuin on aina tehty, vaikka toisinaan olisi hyvä osata muuttaa jotain. Lintu lennähti korkealle oksalle ja tiputti sieltä oravalle suuren kävyn. Pörröhäntä oli kuunnellut hieman epäillen, että noinko olisi hyvä ajatus antaa laiskuudelle tilaa. Oravat olivat ahkeraa väkeä ja ylpeitä siitä. Hangessa juoksentelu kuitenkin tuntui pienissä jaloissa, ja tällä kertaa hän päätti noudattaa linnun neuvoa. Aika mukavilta oli torkut lumipyryn suojissa näyttänyt. Töppö loikkasi puun oksalle ja seuraavalle. Kiivetessään hän varisti osan lumesta pois painamasta vanhan kuusen oksia. Oksa heilahti aina niin kuin kiitokseksi. Melkein saattoi kuulla, kuinka puu huokaisi helpotuksesta. Töppö irrotti kävyn, tiputti sen maahan ja hyppäsi seuraavalle oksalle. Eikä aikaakaan, kun kuusen alla oli mukava pieni kasa iltapalalle purtavaa. Tyytyväisenä hän katseli kasaa ja tuumasi. Nämä riittää. Vielä hän pysähtyi, tarjosi yhden kävyistä Tintille ja sanoi. Kiitos. Nyt minä vien nämä kotiini ja pyydän äitiä kanssani iltapalalle. Kerron, että tapasin tänään viisaan linnun ja että äiti on hyvä äiti. Että tahdon jaksaa iltaisin vielä kertoa päivän seikkailuista. Tahdon, että äiti jaksaa kuunnella ja kertoa omasta päivästään. Ja niin pieni orava teki. Kasatessaan käpyjä puun alta sylinsä. Yksi niistä putosi hangelle. Töppö kurkisti vielä käpyjen takaa lintua ja sanoi. Tuo on hiirille. Heidän on työlämpi kiivetä puuhun kuin minun. Talitintti katsoi Töpön perään. Olet hyvä pieni orava. Oikein hyvä. Niin tämä pieni hyvä orava söi sinä iltana kävyn siemeniä äitinsä kanssa. Kertoillen kuinka lumipyry oli meinannut piilottaa alleen myös tuon puunoksalla torkkuvan linnun. Ja kuinka se sieltä sitten siipiä oikoen oli illan tullen tullut juttelemaan oravalle. Oli oikein mukava ja viisaskin. Sinä iltana Töppö sai nukahtaa siihen, että äiti kertoi omasta päivästään. Jutteli lempeällä äänellä ja silitti pienen oravan silkkistä pientä käpälää. Tämä hetki oli niin kaunis ja arvokas, että jatkossa äiti oravakin piti huolen siitä, että aikaa jäi näille tärkeille yhteisille hetkille. Kiitos.